No niin, Hessan, pitkästä aikaa. Kello on miljoona. Olen lähtenyt duuniin kello 4 aamulla. Ja sellainen tyylin 12-13 tuntia. Tuli vetästyä pikkuinen rupeama tuossa sen takia. Anteeksi tämä närvin ja valokin tuosta heijastuu jostain tuosta. Höpötetäänpä hetki. Meidän on aivastu. Tämä tuli just asuntonäytöltä. Olin käynyt katsomassa tällaista tämän näköistä rivitalokämppää. Ja melko miellyttävä asunto. No niin, mihin me oikein jäätiin? Me jäätiin siihen, että mä olin poliisiasemalla. Ja oli yö ja poliisi oli soittanut tosiaan faijalle, että poikasi täällä meillä asemalla, että tuutko hakea poikasi. Oli silloin tosiaan 14-vuotias ja ne ei voinut heittää mua sitten niin kuin buduariin istumaan sitten sen kaverin seuraksi, joten faijani lähti tulemaan keskellä yötä sitten hakemaan meikäläistä kirkkonummin poliisiasemalta. Siinä tosiaan, niin, siinä vastaanottoaulassa tai mikä lienee, niin istuskelin sellaisella pitkulaisen omaisella sohvakalusteella. Ja en oikeastaan tiedä, miten se faija niin kuin tuli sieltä. Ovi vaan aukesi, koska siellä ei ole ketään muuta kuin minä ja se yksi kyttä. Niin ovi vaan aukesi siitä ja faijalla oli sellainen paksu harjavarsikepakko sellainen kädessä ja ei sano sanakaan. Rupi pätkii turpaa silleen niin kuin melko miehekkäästi. Ja jossain vaiheessa se klapi meni tietysti rikki ja faija vähän muutamia voimasanojakin käytti siinä. Ja siinä kohtaa kun faija sitten rauhoitti, niin sitten siinä kohtaa se poliisi sanoi, että tiedätkö, että hänen pitäisi puuttua tähän ja tehdä tästä niinku keissi, että sä niinku pahoinpitelit hänen silmiensä alla. Niin faija sanoi, että tee ihan niin kuin haluat. Ja jos säkin haluat turpaa, niin sekin onnistuu. Se oli tosi kiukkuisella tuulella. Kyttä oli hyvinkin ymmärtäväinen ja laski meidät pois siitä. Ja voitte kuvitella sen automatkan siitä himaa. Se oli aika tuskainen. Aika inhottava ja kun päästiin himaan asti, niin bleksiä tuli vielä lisää. Ja kun nyt sitten oikeastaan tavallaan jäi kiinni ensimmäistä kertaa ja tavallaan vastasin seurauksista, niin siihen tavallaan se osa, se ns. Rikollinen osa mun elämääni niin kuin päättyi. Että se, mä en niinkään sit sitä niin kuin poliisisedän hellää huomaa pelännyt, kun sitä faijan nyrkkiä. Se oli oikeastaan sellainen aika kova pelote, että sitä ei tehnyt mieli saada yhtään lisää, niin se piti kyllä huolen siitä, että ei suurempia enää lähdetä tekemään tyhmyksiä tai ainakaan jäädä kiinni siitä. Mutta tosiaan, niin kyllähän noita kaiken näköistä tuli silloin tehtyä ja saattohan olla, että jotain vielä tuli sitten hölmöltyä vielä sen jälkeenkin, mutta ei enää mitään murtoja eikä mitään sen sellaisia. Mutta sitten tavallaan kun se elämäntyyli tai se sellainen varastelu niin kuin loppui, niin sitten se seurakin. Sekin sitten lopahti ja ei sitten enää tullut hengailtua niiden ihmisten kanssa. Siitä alkoi sitten hakeutua vähän erilaisia seuraa ja ehkä hakee sellaisia samanlaisia kiksejä, mitä sai siitä, kun tosiaan varasti esimerkiksi auton. Niin, mä en ihan tarkkaan edes muista, miten ja missä yhteydessä tavallaan sitä niin kuin alkoi harrastamaan sellaista tappeluun joutumista. Se ei
siinä ei tarvittu oikeastaan minkäänlaista syytä tai edes aihetta tai jos oli tylsää, niin hakeuduttiin hankaluuksiin ja sitä kautta sitten tavallaan saatiin sitä rush fearistä. Ja oikeastaan siinä kohtaa sitten noin 15-kesäisenä sitä tuli sitten tavallaan lyöttäytyä tai löysi sellaista huonoa seuraa aina tuota Espoon keskustasta. Silloin tuli sitten hengailtua siellä suunnalla aika paljon silleen, että salaa mutsia faijalta viikonloppuna iltasella hypättiin junaa ja lähdettiin sitten, tai hypättiin ihan yksin hyppäsin ja menin sinne Espoon keskustaan. Siellä mulla asui yksi mun serkku asui siellä ja serkku tunsi sitten paljon porukkaa sieltä ja sitä kautta sitten tutustui kaiken näköisiin husvotteihin ja se oli sinänsä sellaista hassua niin kuin aikaa elämässä, koska sitä tuli tehtyä oikeasti niin kuin tosi ehkä vaarallisia juttuja, eikä osannut ajatella, eikä osannut tajuta, mitä tuli tehtyä. Ja tämä kaikki tuli tehtyä myöskin niin kuin vailla minkäänlaista omaa tuntoa, mikä on oikeasti ehkä pelottavinta, mitä niin kuin voi ääneen sanoa, että ei sillä hetkellä tuntunut minkäänlaista omaa tuntoa kolkuttavan niin kuin mistään, mitä mä tein. Hyvin muistuu sellaisia niin kuin isoja tappeluja mieleen. Ja sitten sellaisia tietysti, missä on saanut itse hyvin kipeätä. Ja sen sellaista, että kerrankin, niin en muista enää syytä, mutta Espoon juna-asemalla oli sellainen nakkikioski, sellainen grilli. Ja siihen, en muista tosiaan mistä syystä, mutta siihen alkoi kokoontua porukkaa. Se taisi olla joku, että joku suomalainen oli jollain tavalla jotain, jonkun tyttöystävää, I don't know, any case. Siihen alkoi kokoontua jengiä siihen ympärille, kun siinä pari ihmistä piti mölöä ja sitten siinä oli koko aika sellainen niin kuin sähköinen tunnelma ilmassa, että tavallaan sitä niin kuin odotti ja sen tiesi, että kohta alkaa tapahtumaan ja kun alkaa tapahtumaan, niin oli niin kuin itse kädet syyhyssä, että pääsen mukaan satuttamaan ihmisiä. Ja se alkoi se tilanne hyvin nopeasti sille, että se kundi, ketä siinä alkoi päätänsä, niin se otti yhden sellaisen hyvän kopin ja sen jälkeen se oli kanveisissa ja sen kaverit sitten hyökkäsi sen kimppuun, ketä löi ensimmäisenä ja se taas synnytti sellaisen ketjureaktion, että taas sen kaverit hyökkäsi niiden kavereiden päälle ja ihan siis muutamassa sekunnissa siinä oli parikymmentä tyyppiä potkimassa, hakkaamassa toisiansa ja muistan, mä seisoin sellaisella kuistilla, sellaisella puupöydän istunnosan päällä, että mä niin kuin, ennen kuin se tilanne alkoi, että mä näin, kun oli sen verran porukkaa sen ympärillä, että mä näin, mitä siellä tapahtuu. Ja yhtäkkiä se koko homma räjähti vaan käsiin mä näin, kun ihmiset potki niin kuin toisiansa päähän siellä ja mä näin jotain metalliputkia, kuinka niillä lyötiin ihmisiä. Ja se, että sitten kun se joukkio tuli niin kuin itseäni kohti, niin siellä oli sellaisia kattuparruja. Mä otin sellaisesta kattuparrusta kiinni käsilläni ja tavallaan sellaista hyvinkin karateellisen näköistä potkua sitten jakelin sieltä täysin tuntemattomien ihmisten niskaan, eikä oikeastaan mitään syytä. Mä olisin ihan hyvin luonut vaan väistyä pois tilanteesta, mutta halusin siinä sitten jakaa oman osani. Ja se tilanne kesti vajaa minuutin. Ja se keskeytyi siihen, kun poliisien pillit alkoi soimaan ja kaikki hajantui ja lähti juoksemaan eri suuntiin.
mä lähdin juokseen hetken matkaa sinne juna-asemalle päin ja ihan hetkeksi käännyn ympäri ja katoin sinne taakse, että miltä sieltä näytti. Niin siellä oli vähintään 5-6 tyyppiä kanveesissa, täysin liikkumattomana, verta maassa tosi paljon. Ja se oli niin kuin sellainen todella sellainen isoin ehkä tappelu, missä on ollut itse mukana. Tämä kuulostaa hyvin laimelta, mutta se oli oikeasti... Se oli sellainen kokemus, minkä sävähdytti. Ja hyvin usein myös sitten niin kuin viikonloppuna hakeuduttiin tilanteisiin ihan sillä tavalla, että mulla oli yksi kaverisjätkän nimi oli Mikko. Mikko oli hyvinkin samahenkinen kaveri kuin minä, eli actionin janoinen. Ja aina se oli sellainen vähän diili, että jompikumpi aina sitten niin kuin tavallaan teki niitä asioita ja mätkittiin ihmisiä turpaan. Ja mitä yleisemmin vielä sitten vietiin niiden omaisuus. Se ei ollut mitään niin kuin sellaista niin kuin oikeasti, mistä on ylpeä, en todellakaan. Mutta se on niin kuin tavallaan osa sitä allua, kenettä te olette nähnyt ja te olette kuullut sen samaisen allun höpinöitä useita tunteja varmasti V-login aikana, mutta ilman näitä tapahtumia niin tuskin musta olisi tullut tällainen. Ja kun mä sanoin tuosta omatunnosta, niin jälkeenpäin on niin kuin omatunto kolahtanut oikeasti tosi kovaa joistain asioista, että muistuu kerran mieleen sellainen tappelu Espoon keskustassa. Siinä oli yksi kundi, ketkä ympärillä olevat ihmiset sanoivat, että sillä on jotain närää mustalaisia kohtaan. Ei mitään hajua, että oliko sillä vai ei ollut. Mä kävelin vaan suoraan sen jätkän eteen. Otin sitä niin kuin ihan vaan olkapäästä kiinni näin. Moi! Ja löin oikealla kädellä suoraan keskelle nassua. Ja se kaveri oli vetänyt jotain. Että se ei niinku... No en mä nyt sano, että allun nyrkistä saa kuolin pedin, mutta yleensä kun jätkää suoraan, että se nassuu vetää silleen yllättävästi. Että niinku ottaa olasta kiinni ja pam! Niin kyllä se yleensä kanveisiin menee ja... Mutta se tosiaan, niin se tirkahti polvilleen siinä ja vähän aikaa pyöritteli päätään ja nousi ylös. Ja oli niin kuin, että hei, mitä hittoa, mitä verta valuu. Ja sitten itselle tuli sellainen hassu fiilis, että ei vittu, että mä oon se allu, ketä lyö, mä oon se allu, ketä niin kuin antaa turpaan. Ja tuo jätkä tulee ja nousee tuolta ylös. No ei siinä, mä potkin, löin. Sitä kunnes se meni uudestaan sinne maihin ja käännyin ympäri, että no niin, that's it, että mulle ei auto päätänsä. Se nousi uudestaan sieltä ylös ja se oli ihan kysymysmerkki, että mitä hitsiä. Ja sitten jonkunlainen snap kävi niin kuin aivojen välissä. Mä muistan kuinka mä vedin sen ihan kunnolla kenttää silleen, että mä otin sitä rivelistä kiinni ja silleen omalla painollani revin sen siitä kunnolla kenttää ja se ääni mikä kuuluu siitä, kun sen kundin pää osui maahan, se kajahdus. Se on jäänyt mieleen. Ja se, että mä hetkittäin niin kuin hävisin siitä ajantajusta, mutta että mä keskityin tekemiseen. Keskityin oikeasti tekemiseen ja
havahdun oikeasti siihen, että mulla on sellaiset lakerikengät, missä on kovat puupohjat ja sellaiset pienet korot, mitkä on oikeasti kovat. Mä hypin tasajalkaa silleen, että mä hyppään maasta ilmaan ja kaksi jalkaa edellä hyppään sen jätkän pään päälle. Ja mä potkin sitä kylkiin ja mä näen, kun mun varpaat uppoo sinne sen jätkän kylkiin. Ja tämä ei ole mitään kivaa kerrottavaa, täytyy myöntää. Ja no onneksi tilanne kuitenkin päättyi niin kuin sillä tavalla, että se kundi oli ihan jostain kumman syystä, se oli ihan ok, tosi verinähän se oli, ei siinä mitään. Ja siitä sitten käytiin kyllä sitten vähän keskustelemassa poliisilaitoksellakin siitä asiasta sitten, mutta tosiaan se ei ollut mitään, niin kuin mä sanoin sillä hetkellä, niin ei omatunto, ei osunut millään tavalla. Ei kolahtanut oikeastaan, ei yhtään, vaikka olisi voinut tavallaan hengenkin viedä kundilta siinä kohtaa, mutta ei enkä ajatellut sen jälkeen vuosikausia millään tavalla, että se olisi oikeasti ollut niin kuin vaarallista tai jotain sen sellaista. Mutta näitä tällaisia tilanteita, niin ei ne ollut arkipäiväisiä, mutta ne oli sellaisia, että viikonloppuisin hyvin usein mentiin paikalle ja pienessä porukassa löydettiin joku henkilö tai joku pieni porukka ja vedettiin niitä daijuun. Ihan vaan muuten vaan. Ja se, että siitäkin oli sitten tehty, jos tuolla tavalla käyttäytyy senkin kokoisessa kylässä kuin vaikka Espoo, niin kyllä sitä jossain vaiheessa alkaa tulla sitten sellaisia ihmisiä, ketä tunnistaa sut ja sanoo, että, tai niin kuin katsoo sut, voi vitsi, toi vähän dorkaukko, että eipä mennä sen lähelle. Tai sitten, että toi on se jätkä, ketä tuli viime viikonloppuna meille urputtaa ja löi mun kaveria ja sitten mennäänpä vetää sitä turpaa. Ja niin se taas sitten johti siihen, että mä rupesin kautta kekluun mukana. Joo, kyllä. Mä rupesin tosiaan kantaa kekluun mukana ja kun varmaan moni silleen niin kuin ajattelee ja tietääkin, että sitten että jos sitä kantaa, niin sitten sitä tulee myös jossain vaiheessa käytettyä. Ja se, mä tavallaan itselleni jeesustelen, että sen käyttö on oikeutettua silloin, jos mä tunnen oman tilanteen sillä tavalla uhatuksi, että mä en pääse tästä tilanteesta pois millään muulla tavalla kuin sitten kättä pidempää. Mä en ole itse silleen niin kuin NS-keklumiehi, että se olisi niin kuin se tappeluväline. Mä oon enemmän ehkä niin kuin vanhan ajan ukkoja, eli mä dikkaan siitä, että naiseni häpy paljana tuossa. Niin enemmän dikkaan todellaan siitä, että lyödä nyrkillä ja se. Se, että se kumpi on huonompi ukko, niin se ottaa pataa ja that's it, ei siis sen kummosempaa. Ja jos saa pataa, niin saa pataa, ja jos ottaa pataa, niin sitten ottaa pataa, ei sen kummosempaa. Mutta sitten tosiaan tuli sen aika, että tuli kannettua puukkoa taskussa ja tulikin sille sitten sellainen tapahtuma, että olin aikaisemmin viikonloppuna ollut häiriköimässä kavinoista diskossa tai siellä etupihalla ja se porukka, ketä siinä oli ollut osallisena, niin bongas mut seuraavana viikonloppuna sit siitä kahden serkkunen kanssa kippailemassa ihan siinä Espoon keskustan siinä torilla ja tulikin sitten yhtäkkiä rundilla
siihen ympärille ja tota, sanoi vaan oikeastaan, että no niin, kundit, että olitte silloin, tai niin kuin näytti mua, että sä olit mukana silloin viime viikonloppuna uhoilemassa ja näin poispäin. Ja sanoi, että nyt tulee sitten niin kuin oikeasti turpaa. Ja ne tavallaan niin kuin kerääntyi siihen ympärille, että siitä ei ollut pakoteita niin kuin mihinkään suuntaan. Ja mä nostin puukon taskustani ja sanoin, että jos te ette väistä tästä, niin joku teistä kuolee. Ja se meni sellaiseksi sanasodaksi, sellaiseksi väittelyksi. Ja siinä väittelyn tuoksinnassa niin huomasin, että siitä oli siitä ringin sisältä kuitenkin päässyt livahtamaan tota, pari semmoista tyyppiä, kehen niin kuin tavallaan on luottanut sillä tavalla, että uskaltaa sanoa, että tota, se hoitaa mun selän taustan aina, että jos tätä tapahtuu, niin ei tarvitse miettiä. Ja jostain jotenkin ne pääsi siitä livahtaa ja mä jäin sitten siihen tulpaksi ja uhoamaan siihen se keskelle. Ja se meni sitten tosiaan sellaiseksi, että se puukon käytön mahdollisuus oli kyllä tosi iso. Mutta en sitten ihan tiedä, että minkä takia sitä ei tullut heiluteltua kuitenkaan. Ja tota, se tilanne raukesi oikeastaan siihen muutaman koppiin ja revenneeseen takkiin ja sen sellaiseen. Ja sen jälkeen tavallaan sitä niin kuin kelasi, kuinka haavoittuvainen ja kuinka, mitä kaikkea olisi voinut sattua. Ensinnäkin just se, että sitä tavallaan huomasi, että tosipaikan tullen sä et voi oikeastaan luottaa kehenkään. Ja tosipaikan tullen siinä kohtaa, missä pitäisi olla oikeasti kova jätkä ja vetää kaikki turpaa, niin sä huomaatkin, että siellä on aina löytyy joku ukko, ketä repii vähän kovempaa ja vähän isompia ja tota, iskee sua neukkaa. Ja se tota, se nyt ei suoraan niin kuin siitä pistänyt miettiä, mutta siitä lähti sieltä ensimmäiset ajatukset, että ainakaan se puukko ei sovi mun taskuun, että musta ei ollut tavallaan niin kuin sen käyttäjäksi. Ja enkä mä sitten niin kuin ollut sellainen niin kova jätkä, mitä mä luulin olevani, että mä oikeasti ajattelin, että kun se tilanne tulee ja sen, mitä tilanne vaatii, niin mä teen. Mutta sitten sen tavallaan näki, että en mä ehkä olekaan ihan niin kova jätkä, mitä mä annoin ymmärtää. Ja muutenkin musta oli melkein sen koko mun nuoruuden, musta oli sellainen niin kuin se allu, mitä mä oikeasti oon. Ja sit mulla oli se rooli, minkä mä vedän päälle, kun mä tota, astun vaikka tonne Espoon keskustaan tai Kirkkonummen keskustaan tai mihin nyt sit meninkin. Niin se oli se rooli, minkä mä niinku vedän päälle ja tota, sillä roolilla sit mentiin niinku ns. Loppuun asti. On muutama kerta tosiaan, kun on itsekin kurnottanut jotain ukkoa ja siinä sitten sen aikana vähän tullut sellainen fiilis, että tämä on aika raukkis, että ei tässä ole oikein mitään järkeä. Ja, mutta kun ei voi oikein lopettaa sitä hommaa siinä, koska tavallaan menettää sen, ne sun kasvot siinä hommassa kaikkien muiden silmissä siinä niin kuin ns. Isona jehuna, isona tekijänä, niin hyvinkin useista sitten tuli tehtyä hyvin tyhmiä juttuja, ihan vaan senkin takia. Mä tota, kerran muistan, kun oltiin Kirkkonummen keskustassa ja siellä tota, isolla joukolla
yhtä kundia lyötiin päähän isolla joukolla ja tota, niin, sitten sieltä tulee ravintolasta yksi tyyppi ja sottaa sitä ukkoa. Se menee koko sen meidän joukon keskelle ja sottaa sen ukon niin kuin tota, haliin ja tavallaan repii sen sieltä pois sieltä joukon keskeltä. Ja sen jälkeen, kun se joukko yrittää seurata, niin se kundi, ketä tuli jeesaan, niin se paukautti heti ensimmäisen tonttiin siitä, ketä tuli perässä. Bang. Ja sen jälkeen se on yleensä silleen, että jos, kun jotain isoa tapahtuu, yökkinäisiä asioita, niin yleensä joukko silloin vähän what happened? Ja se pysähtyy. Ja tota, niin kävi nytkin. Ja se on sitten vaan joukko pysähtyi ja se huusi, että tapella tosiaan voitte, mutta yksi yhtä vastaan. Tässä ei tarvii noin isoa porukkaa, olisi tehnyt sitten ihan mitä tahansa. Niin tota, se riittää. Ja tähän tapahtumaan, mä tiesin, että se kundi, ketä tuli auttamaan sitä reppaloa, ketä sai turpaansa siellä, niin se ei millään tavalla tuntenut sitä kundia. Mutta se vaan, että se halusi tehdä oikein. Ja se uskalsi tavallaan olla tolla tavalla niin kuin oikeassa, että se halusi olla oikeudenmukainen. Se teki vaikutuksen. Se teki tosi ison vaikutuksen. Ja tota, mä pidin niin kuin häntä tosi rohkeana, siis sellaisena niin kuin poikkeuksellisen rohkeana. Koska siinä olisi voinut, niin kuin mun näkökannalta, siinä olisi voinut käydä silleen, että se koko joukko hyökkää sen apuun tulleen kundin päälle ja muksii sen siinä samalla. Mutta tota, niin ei käynyt. Ja tämä oli tavallaan mulle sellainen, että wow. Sitä voi olla niin kuin kova jätkä tekemällä niin kuin tavallaan oikein. Mutta en mä siitäkään sit niin kuin sinänsä vielä viisastunut noista asioista. Noi asiat silleen mä touhusin ja tein niin kauan noita tyhmiä juttuja tuolla kartsalla, kunnes tuota, mä otin yhteen sitten serkkuni kanssa. Ja silloin kun ottaa yhteen mustalaisten kanssa, niin kyllähän siinä sitten sen on iso todennäköisyys, että saada tuota puukkoa ja sen sellaista ja saada sukuvihoja ja vaikka mitä sellaisia aikaiseksi, niin mä näin isoksi tota niin, todennäköisyydeksi, että mä en halua minkään syyn takia sitten niin kuin tavallaan sekaannuttaa mun vanhempieni omiin tyhmyyksiin, koska mun vanhemmat olis sitten joutunut kaiken näköisiin tyhmyyksiin, jos mä olisin niin kuin mustalaisia vastaan ruvennut vieläpä jakamaan nyrkkejäni tai tota niin, jopa morattanut jotain. Mutta se tavallaan se serkusten välinen tappelu sitten, se jäi tönimiseen ja tota sellaiseen uhitteluun ja sitten parin pikkukoppiin ja siitä sitten tota niin, vanhempani sitten faija sanoi aika suoraan sitten, että tämä ei enää vetele, että siellä päin ei enää liikuta. Ja kuten jo tuossa aikaisemmin sanoin, niin faijan sana on se, mikä sitten on oikeasti aika niin kuin pitävä. Et siitä jos vastaan ruvetaan mölöttää, niin se tietää sitten turpakeikkaa. Ja meiltäpäin se turpakeikka otetaan vastaan turpakeikkana, kun se vanhemmilta tulee, niin siinä ei hirveästi nyrkkejä heitä vastaan kohoteta ihan vanhempien kunnioituksesta. Ja mulla on vielä tänä päivänäkin täytyy sanoa sellainen niin kuin pieni pelko. Ja faija on 65 ja siltikin sellainen, että jos tulee joku sellainen happening, jos tulisi joku happening, että se niin oikeasti karjahtaa siihen samaan tyyliin kuin joskus, kun mä olen muuksu, niin kyllä varmaan niin häntä laskee koipien väliin ja vähän katsoo, että what happening now. Mutta tota, niin,
lyhyestä virsi kaunis, niin siinä kohtaa tosiaan niin oli hurjan paljon ylimääräistä energiaa ja ei ollut enää varastelun kautta enää pystynyt tavallaan toteuttaa itteensä, ei enää tavallaan sen tappelun kautta voinut enää toteuttaa itteensä, ei saanut niitä rusheja. Ja sitten siinä kävi silleen, että mun toinen serkku sanoi mulle, kun mä pidin itteni äijänä. Mä olin latonut äijiä lattiaan monia, mutta ne oli tyyliin silleen, että just, että tuot nurkan takaa toi tuosta vähän olasta kiinni. Mutta mä pidin oikeasti itteni sellaisen oikeasti kovan jätkän ja sellaisena, että mä tiedän, mitä mä teen. Että jos mulle tulee joku OK päätänsä, niin voi sitä raukkaa. Ja siinä sitten tuli sit niinku ns. Niinku sanaharkkaa sitten yhden toisen särkun kanssa. Ja se ei sitten ollut ihan samaa mieltä asiasta. Ja mä muistan nyt ihan tarkkaan, miten se meni, mutta se meni sitten siihen kuitenkin, että nyrkkeilykehässä asia piti ratkoa. Kun nyrkkeilykerhohan oli uiva tilanne juuri tätä varten. Ja ei oikein kummallakaan ollut rohkeutta niin lähteä suoranaisesti menemään sinne salille ja sanoa, että hei, me halutaan ratkaista meidän asia nyt vähän tällä tavalla, että me tullaan tehdä keskelle harjoituksia ja näin poispäin. Niin vähän niin kuin ujuttauduttiin sitten sinne harjoituksiin mukaan, että sieltä niin sitten tavallaan oltaisiin päästy kattoo, että päästäisikö ottaa matsia tai jotain sen salasta. Ja Pekka Mäki oli silloin vetämässä Kirkkumäen nyrkkeilykerhon nyrkkeilyharjoituksia. Ja kyllä mä sinne menin tosiaan. Ei mulla ollut jumppahousuja, ei mulla ollut salikenkiä, ei mulla siis sisätossuja, ei mulla ollut mitään. Siis urheiluun liittyvää. Mä menin sinne paikalle ja mä vähän niin kuin oikeastaan sanoin, että mä voisin tulla tänne teidän mukaan jumppaa. Tai jotain sellaista. Mä haluaisin ottaa matsia tai sulta jotain sellaista. Ja se Pekka oli kyllä, se oli oikeastaan siis tosi sille avoimen mieleen. Ei mulla ollut niin kuin tosiaan jumppahousuja, vaan mulla oli suorat housut jalassa. Ja sä sanoit, heitä kengät pois ja silkkitakki vähän sivummalle. Ja hyppää tuohon mukaan, niin vedetään alkulämpöä tuosta vähän ja niin katsotaan. Ei siinä mitään ja mä lähdin sinne sukkasilteen hyppimään sinne mukaan harjoituksiin. Ja siinä kun oltiin tunti ohjattua liikuntaa vedetty, niin oli se otti mut siitä sellaisesta kuntopiiristä ja sanoi, että tuu paljon ihan pistäreitä. Niin se laittoi mun hanskat käteen ja sellaiset ikivanhat tuhrut, mitä sieltä ennen silloin oli siihen aikaan, oli sellaisia, ainakin silloin oli sellaiset niin kuin NS-yhteiset hanskat, kaikilla oli siellä sellaiset. Ja se piti pistareita siinä ja kertoi aina, mitä piti tehdä ja lyödä ja näin poispäin. Ja sanotaan, että siinä oli pikkasen jo suorat housut hiestä märkänä ja takki vähän tyhjänä, kun ei ollut tollaiseen tottunut. Ja aika tollaisia hentosia lehmähönkäyksiä oli se. Ne iskut sit siinä, jumpon jälkeen, mä en muista ihan sanatarkkaan, mitä se sanoi, mutta se sanoi että jotenkin vitsikkäästi, että otappa seuraavalla kerralla jumppavehkeet mukaan, niin voidaan kokeilla. Se sanoi jotenkin hassusti nuoran sisällä, kehänuoran sisältä, tuollaista muistan. Niin se oli ehkä se ensimmäinen syy, minkä takia mä tulin takaisin sinne. Se ei ollut oikeasti se syy, että mä niinku, mä ihastuin, ihanaa urheilua, vaan ei. Et se oli se, että hittolainen, hei, mähän pääsen täällä mahdollisesti tuohon kehään ja luvan kanssa lyömään jotain päähän. Ja edelleenkin mä pidin itteeni äijänä, että kun mä pääsen tuohon kehään ja mut laitetaan jonkun kanssa siihen niin kuin nyrkkeilemään, niin vitsi, mä vedän daijuusta niin kuin ihan 10-0. No,
siinä sitten tosiaan tuli harjoiteltua muutama kerta ja käytyy harjoituksissa muutaman kerran ja tota, sukka silteen, mutta mulla oli sitten verryttelyhousut kuitenkin, mutta ei mulla sisäpelikenkin. Mulla oli todella niin kuin, köyhä lapsuus, mutta elettiin työttömyyspuolella rahalla, niin ei se hirveästi niin kuin herunut kyllä mitään harrastushommia. Niin, muistan sitten kuitenkin, että hyvinkin nopeasti niin, pääsin kokeilemaan, en muista yhtään ketä vastaan sitten, mutta se oli sellaista niin kuin sparria, tosi leikkisää, sellaista kevyttä ja sellaista varovaista. Ja mä innostuin ja mä rupesin niin sanotusti tappelemaan. Eli mä löin niin kuin satuttaakseni. Ja se kundi, ketä oli mun vastassa, niin se oli kokenut, siis sillä tavalla kokenut, paljon kokeneempi kuin minä. Niin se huomasikin, että hei, tähän alkaa oikeasti lyömään. Se rupi lyömään takaisin. Ja se rupi niin kuin sillä tavalla lyömään takaisin, että mua alkoi sattua. Ja tavallaan mä sitten niin kuin kelasin kanssa niin kuin silleen, että voi vittu jätkä, sä saat turpas. Vittu sä löit mua nenää, mut tulee nenästä verta. Vittu sä jätkä, saat turpaa. Ja mä yritin ihan kaikkeni. Mä löin, mä ruihdun, mä tein ihan kaikkeni. Ja lopputulos oli se, että Allulla oli verinen nenä. Ja Allu oli ihan hiton hengästynyt. Ja Allu vaan sai koko aika turpaa. Niin siinä oli ensimmäinen sellainen kohta, kun rupesikin kelaa, että hittolainen, että hei, onkohan mä nyt sit oikeastaan ihan niin hyvä kuin mä luulen? Että onks mä niin kova, että pystyykö mä oikeasti tavallaan lyömään ihmisen kenttää aina, jos mä haluan? Pystyykö mä tavallaan niin kuin lopettaa tilanteen siihen mun nyrkiniskuun tai siihen mun potkaisuun tai johonkin? Niin nyt en pystynytkään. Ja se oli se ensimmäinen kipinä niin kuin tavallaan siihen urheilun tekemiseen, mikä niin kuin pisti mut yrittämään tekemään niin kuin töitä sen eteen, että mä olisin parempi. Ja se oikeasti lähti niin brutaalista, tyhmästä asiasta, että mä halusin vaan olla parempi lyömä. Mä haluaisin olla parempi tappeleen. Mä haluaisin olla hyvä siinä. Mä haluaisin olla niin kuin oikeasti tosi hyvä siinä. Mä oletin, että mä oon hyvä, mutta en mä ollut. Ja sitten mä rupesin oikeasti niin kuin harjoittelemaan sitä nyrkkeilyä. Ja sitä kautta sitten, kun sä tietysti treenaat siinä, saat omaksumaan urheilumetodeja ja sellaisia henkisiä ajattelutapoja ja sen sellaisia. Sitten se alkoi niin kuin jossain vaiheessa se sellainen vaan sen tavoittelu, että mä voin lyödä jotain leukaa taidokkaasti ja se tipahtaa siihen. Vaan sitten se alkoi oikeasti niin kuin pikkuhiljaa menee siihen kantille, että mä haluaisin olla parempi kuin se jätkä, ketä pisti mulle turpaa silloin, kun sparrattiin. Se oli varmaan se ensimmäinen sellainen, että mä haluaisin olla taidokkaan. Kun mä menen sen kanssa kehään, niin mä pystyn olemaan siellä kehässä. Mä pystyn tekemään ne samat asiat hänelle, mitä hän teki minulle. Ja ennen kaikkea mä pystyn pitämään sen, niin kuin sen tilanteen halussani. Eli mä olen parempi kuin hän. Ja se, että hitain, mutta varmoin askelin kuitenkin, totta kai kun sä harjoittelet jotain asiaa, niin sä saat aikaiseksi asiat. Ja sehän tietysti motivoi sua tekemään niitä asioita kovempaa ja kovempaa. Niin kuin mä sanoin, mulla ei ollut hirveästi niin kuin auttavia, rahallisesti auttavia vanhempia, ketkä vois auttaa mua harrastuksessa ja
Ja tota, kun mä rupesin harjoittelemaan, niin ei mulla ollut tosiaan niitä sisäkenkiä, mulla oli lenkkareita ollenkaan. Pikkukengät. Nyt tuli joku teksti tuohon. Minä sitä onko kahteen tiedostanut sitten. Anyways, mulla oli ne, mun, tosiaan ne pikkukengät, silkkitakki, suorat housut. Ja mulla oli yhdet urheiluhousut, joo. Ja tota, mä rupesin käymään lenkeillä. Ajatelkaa, miltä näyttää sellainen 60-kilonen amisviiksinen hento mustalaispoika, liehuvine, letteineen, kun hän tota, niin juoksee pikkukengät jalassa, silkkitakki päällä, tuolla tota, Viitreskin hiekkateitä. Siinä on teille sellainen pikkuinen mielikuva. Mutta tosiaan kyllä juoksin. Pikkukengät jalassa, suorat housut, silkkitakki päällä, pistin menemään. Mä en muista kuinka kauan tota aikaa kesti ihan tarkalleen, mutta jossain vaiheessa mut se vajasi, niin kun katsoi, että ei vitsi, kyllähän toi kundi vaan menee uudestaan ja uudestaan tuonne, että kaipa sille tarvitsee niin sisäpelikengätkin saada sitten. Ja mä muistan kyllä sellaiset valkopohjaiset sisäpelikengät sain jostain tarjoustalosta. Ja tota, niillä sitten tosiaan kaikki urheileminen tehtiin, eli niillä käytiin siellä nyrkkeilysaliharjoituksissa ja sitten niillä käytiin myös lenkillä. Ja sitten noin 16-vuotiaana Amiksessa, niin mun päivät koostui oikeastaan siitä, että mä menin Kirkkonummen Amikseen kouluun ja koulun jälkeen menin nyrkkeilysalille. Nyrkkeilyharjoitukset loppu siinä 7 pintaan pyöreästi. Ja sen jälkeen mä tulin junalla kotiin ja mä lähdin vielä lenkille. Mä juoksin sen 1,5 tuntia ja mä en syönyt mitään. Mä menin sen jälkeen suihkuun ja nukkuun. Mun päivät oli oikeasti aika pitkälti tota, jonkun aikaa ja tota, totta kai tuollaisessa sitä sitten tota, kondiskin nousee aika komeasti ja sitä pystyy juoksemaan aika hyvään tahtiin. Se on 1,5 tuntiakin, 2 tuntia. Ja tota, siinä sitten tuli oikeasti sitten sellaisia ehdotuksia, että hei, nyt olisi ihan hyvä aika lähteä ottaa niin kuin erää. Eli ihan oikeasti kilpanyrkkeilemään. Ja se oli niin kuin tavallaan sitten se on niin kuin ensimmäinen asia, mikä kilpaurheilun karalta. Ja se kyllä se on tosi jännittävä ja sellainen iso juttu niin kuin elämässä lähtee kilpailemaan urheilussa. Kaikki mun serkut sanoo, että se on ihan idioottiohommaa. Mun vanhemmat sanoo, että se on ihan idioottiohommaa. Ja se, mä en ole ihan tarkkaan osaa sanoa, että mikä siinä sitten oli sellainen, että se oli koettava, se oli nähtävä, se oli tehtävä. Ja se ei tosiaan, niin kuin mä sanoin alun, ei ole kova jätkä. Se ei ollut mun juttu. Mä kävin ottaa muutaman tota matsin ja en ollut kovin voitokas. Ja se oikeastaan jäi. Ja oikeastaan sen takia, että mä niin kuin annoin periksi ja huomasin, että ei ottanut niin kuin tulta allensa. Silti mä tykkäsin nyrkkeilystä. Mä tykkäsin tosi paljon siitä, kuinka haastavaa se on ja kuinka paljon sille pitää antaa, että sä oikeasti kehityt ja saat hyvä. Ja se mentaliteetti, mikä sieltä niin kuin haettiin ja kuinka paljon tavallaan näki, että pystyy ottaa itsestänsä irti, niin se mentaliteetti on ne ensimmäiset askeleet tavallaan, mitkä ajo sitten niin kuin mua ehkä tähän penkkiponnerusuran suuntaan, että kuinka sitä tota niin, mä en sano, että mä oon periksi antamaton ollut niissä asioissa, että kyllä mä oon useasti kattonut peiliä ja sanon, että ei vittu Allu, sä oot ihan vitu huono ukko, että ei tosta sun hommasta tuu yhtään mitään, että et sä kyllä mikään voittaja on. Mutta se on kuitenkin sitten loppupeleissä, se on ollut kuitenkin sellainen miten se nyt sanoisi, lopettaminen. Se, että niin kun sä lopetat sen tekemisen, niin sit se on niin kun ohi.
Ja se on niin kuin tavallaan mulle sitä luovuttamista. Ja se luovuttaminen sitten tavallaan, se on ehkä kaikkein isoin kirosana siinä mielessä, että kaikki duuni, mitä sä oot tehnyt siihen mennessä, se häviää. Kaikki tavallaan se kipu, kaikki se, mitä sä oot tehnyt siihen asti, niin se menettää täysin merkityksensä. Ihan vaan sen takia, että sä et mene eteenpäin. Tää sama asia on oikeastaan ajanut mut tekemään tyhmiäkin asioita, mutta niin kuin tällaisella samanlaisella mentaliteetillä on olla niin kuin perseidellä puhuu monta kertaa, mutta ollaan menty sinne puhuu joka tapauksessa. Moni sanoi mun harjoitusmetodeista joskus aikoina, sitä penkkipunnerusaikoina, että toi on ihan hullu homma. Ja eihän tuossa ole mitään järkeä. Mutta mä tein niitä asioita, mitkä mä koin itselleni olevia hyviä. Ja mä uskoin sitten kuitenkin loppujen lopuksi siihen omaan tekemiseen niin paljon, että se kantoi hedelmää. Hedelmää sitten niin kuin kilpailujen myötä. Mutta tässä kohtaa olemme höpötelleet melkeinpä tunnin ajan. Mua on hirveän kova kusihätä ja tosi kova väsy. Sanoisin tähän kohtaan kuule, mä haluaisin oikeastaan kiittää teitä kaikkia. Kiittää teitä joka ikistä ukkoa, friidua, miehiä ja naisia, tyttöjä, poikia, ketkä olette jaksanut tsiikata V-logeja vuodesta toiseen. Ja olette jaksanut kannustaa siinä mun tekemisessä ja tavallaan niiden mun omien ihanteiden ja unelmien jahtaamisessa monessa eri asiassa olette ollut peukuttamassa ja onnittelemassa ja sanomassa niin kuin tsemppejä ja tässähän tulee ihan tunteellinen mieli. Mitä tähän nyt voisi muuta oikeastaan sanoa? Mä sanon kiitos teille kaikille, että olette olleet linjoilla. Olkaa ihmiset ystävällisiä toisillenne, ja muistakaa kosketella toisenne aika ajoin. Ja rakastelukin on oikein mukavaa. Rakastakaa toisianne.